mä en pystyisi lopettaa silloin, kun olisi niin kuin oikeasti ehkä järkevää. Ai milloin mä vedän Backyard Ultra? Tosiaan kaikille, jotka ei tiedä mikä on Backyard Ultra, niin se on tämmönen juoksukilpailukonsepti, jossa juostaan 6,706 kilometrin loopia niin monta kertaa tasatunneen ympäri, että yksi ihminen on pystyssä. Ja se yksi ihminen on se voittaja ja kaikki muut on epäonnistujia. Ja multa on paljon kysytty, että milloin mä juoksen Backyard Ultran. Rehellisesti mä en tiedä. Mä haluaisin lähteä juokseen niitä, mutta itseni tuntien mä en pystyisi lopettaa silloin, kun olisi niin kuin oikeasti ehkä järkevää. Vaan mä vetäisin niin överiksi ja niin pitkään sen, että mun kroppa niin kuin oikeasti antaisi itsestään niin kuin lopullisesti silleen periksi. Ja mä toisaalta mietin, että haluanko mä käyttää kisaan, jos mä juoksen loopia ympäri niin kuin pitkään, niin sen, että mä mahdollisesti palaudun siitä vaikka 6 kuukautta. En halua käyttää. Mä en näe sitä ehkä sen arvoisena kokemuksena. Jos mulla ei tuu mitään muita kilpailuja esimerkiksi ensi syksynä, niin ehkä Backyard Ultra voisi olla sellainen, jota voisi käydä kokeilemassa. Mut mulla ei ole tarkkaa aikaa, milloin mä lähtisin tekemään sen. Kommentoi alle, kuinka paljon sä veikkaat, että sä pystyisit juosta Backyard Ultrassa.